Hei, kuten moni tietääkin, jos on mun kanavaa tässä seurannut, niin me tosiaan ostettiin omakotitalo ja muutettiin sinne. Mä siitä tein taloremonttivideon, jossa sitten näytin jo, miltä niin kun tämä mun työhuone ja varastohuone näytti, kun päästiin talolle muuttamaan. Mutta nyt tällä videolla olisi tarkoitus vähän enemmän näyttää, kun mä järjestän mun työhuonetta ja varastoa. Ja sitten näytetään myös, miltä talo näyttää tässä vaiheessa. Ihan niin kuin pikainen läpikävely. Mutta keskitytään tietysti näihin keppihevosaiheisiin, eli mun kepparihuoneeseen ja sitten kepparivarastoon. Mä joitain klippejä tosiaan oon ottanut tästä järjestelystä. En nyt tietenkään ihan kaikkea, että oon sitten omalla ajallakin tehnyt jotain pikkujuttuja aina välillä. Mutta me saatiin Laurin vanhemmilta tällainen pieni hyllykkö, joka on ollut Laurilla käytössä joskus lapsena. Niin se piti tietysti pyyhkiä läpikotaisin, nämä on ollut varastossa aika kauan. Vähän putsaan sitä ennen kuin voidaan alkaa tavaroita järjestämään. Sitten tuohon hyllykköön kuuluu myös 2 tällaista nurkkapalaa. Ne ei mahdu tuohon samalle seinälle, mihin tuo hyllykkö tuli. Niin mä keksin, että laitetaan tää toinen näistä kulmapaloista tähän mun huoneen nurkkaan. Putsataan sekin nyt tässä. Sitten mä aloin jo pikkusen järjestämään tätä hyllykköä. Ajatuksena oli, että laittaisin siihen nämä mun varustelangat ja sitten noi metalliosaputkilot, joissa on siis varusteiden tekemiseen kaikkia metalliosia. Niin järjestelläänpäs niitä nyt vähän tässä. Tässä pieni vilkaisu järjestettyihin lankuihin. Siirrytään sitten tekonahkojen järjestämiseen. Tonne alas mä laitoin noin pisimmät rullat ja sitten tällaisia lyhyitä paloja tulee tähän yhdelle pienelle hyllylle. Ja sitten siirrytään vähän suunnittelemaan, että miten mä laittaisin noi nailonit ja gripit, koska nekin olisi tarkoitus tulla tähän. Niin ensimmäinen asia, että laittaisin noi grippinauhat tonne tekonahkapalojen päälle, mutta päätinkin sitten, että laitan ne tonne alimpaan laatikkoon. Ja sitten nämä nailonrullat tulisikin tuohon hyllylle. Syy, minkä takia tuossa alhaalla on 3 laatikkoa ja sitten tämä viimeinen laatikko on täällä hassusti ylimpänä, niin syy on ihan se, että tuohon 4. väliin, johon nyt tuli tekonahat, niin siitä menee tällainen muoviosa, joka yhdistää nämä hyllyn osat toisiinsa, että tämä pieni osa tästä ei pääse kaatumaan. Niin toi laatikko ei silloin mahdu siihen väliin. Ja kiinnikettä ei saanut mihinkään muuhun kohtaan. Nämä on nyt tosiaan ne materiaalit, mitä mulla tällä hetkellä on, että sitten kun mulle tulee lisää, niin vaihtelen paikkoja ja järjestän paremmin. No joo, saatiin tosiaan meidän IKEA-tilaus vihdoinkin. Siellä seurannassa edelleen luki aina noutoon saakka, että tilaus on käsittelyssä, että se ei ole ikinä edes lähtenyt matkaan. No sen piti tosiaan saapua keskiviikkona, eilen oli perjantai, niin mä sitten soitin sinne, että mikähän homma. Niin selvisi, että joo, se on tosiaan lähtenyt siis maanantaina jo matkaan ja on ilmeisesti jo Seinäjoella, mistä meidän siis pitäisi noutaa noutopisteestä, niin siellä jo odottamassa, mutta he eivät ole saaneet sitä sinne lokeroon laitettu. Joo, tosiaan. Tämä on melko iso tilaus, niin joo, älkää yrittäkö tunkea sitä sinne lokeroon. Me tullaan hakemaan se sieltä. Ja niin, me mentiin hakemaan ja ostettiin paljon muutakin sitten siinä samalla Seinäjoella käydessämme. Mä eilen illalla kasasin tän mun kallax-hyllyn tänne varastoon ja nyt sitten lähdetään järjestelemään sitä. Mulla oli ajatuksena, että mä laittaisin niinku mun kankaat tähän ja sitten ehkä niinku langat tonne ylös, jos mahtuu, niinku hevoslangat. Tää on nyt ihan auki tää idea, että mä lähden koittamaan. Aloitetaan sillä, että mä laitan kankaita tänne ajatuksena, että painavimmat kankaat, eli karvakankaat olisi tuolla alhaalla, sitten ehkä fliiset. Ja pitää miettiä, että laitanko mä niinku myös noin värilliset varustefliiset sit siihen päälle. Ja sit tulisi niinku velboat ja ylinrivi jäisi ehkä langoille. Pitää vähän mietiskellä. Sitten jos se ei ole ollenkaan hyvä, jos se näyttää typerältä, niin sitten mä voin ihan hyvin vaihtaa niitä johonkin muualle. Mutta nyt ainakin lähdetään testaamaan sillä, että tähän tulisi kankaat ja langat. Sitten jos mä alan ostamaan niinku isompia eriä kankaita, niin sitten voi olla, että mun pitää jossain muualla säilyä ne. Mutta tällä hetkellä mulla on aika pieniä paloja, 0,5 metrin paloja kankaista, niin ne pitäisi tähän mahtua taiteltuna siis. Mulla on aina se, että raskaimmat tavarat, eli kankaista puhuttaessa karvakankaat, olisi alimpana. Ja sitten tulee seuraavaksi raskaimmat, eli tässä tapauksessa fleecet. Ja sitten tulee kevyimmät, eli velboat. Eli ihan tavallaan painon mukaan ja sen koon mukaan. Eli karvakankaat ja fleecet on tietysti paksumpia kuin velboat. Niin tällainen logiikka tässä mun järjestyksessä on. Ja sitten vähän värijärjestykseen, että vaaleammasta tummimpaan.
Sitten mä lähdin vähän suunnittelemaan, että miten mä laitan nämä postitusmateriaalit. Ja mulla oli tässä tällaiset 2 isompaa koria. Ja ensin ajattelin, että laitan kuplapussit tonne niinku tummempaan koriin, mutta ne ei ihan hirveän hyvin sinne mahtunut, niin vaihdettiin sitten toisinpäin, jotta kuplapussit tai kuplakuoret tulisi tähän vaaleampaan koriin, joka on vähän isompi kooltaan. Ja sitten sinne tulisi kaikki noin niinku pakkauspussit, minikrippussit sun muut tällaiset. Sitten tämä pöytä. Tarkoituksena on, että ompelukone tulisi keskelle ja sitten, että tässä pöydällä olisi niin kuin vähintään ompelulangat, tietysti ompelukonetta varten, että ne olisi siinä niin kuin lähellä. On aika lailla vielä tässä kohtaa auki, että mitä mä tuun tähän pöydälle laittamaan, mutta eiköhän se tästä ajan saatossa vähän selviää. Kun pääsen tekemään täällä töitä, niin näkee, että mitä mä tarvin tässä lähellä. No joo, ompelupöytää vähän järjestetty. Tossa on vielä muutamia osasia tuohon Ikea-hyllyyn ja ohje, koska toi pitää vielä niinku kiinnittää seinään. Ja no, toi kasvi varmaan tulee olemaan tossa sit ompelukone. Ja tolle toiselle kasville mun pitää keksiä paikka. Se on vähän hassu nyt tossa tuohon nurkkaan. Laitan jotain jossain kohtaa. Ja tehtiin nyt niin, että vietiin toi toinen iso kaappi pois täältä. Eli nyt tähän jää vaan tää kaappi, jossa on ovet. Ja ainakin nyt toistaiseksi laitettiin tohon toi kulmahylly. Niin tästä pääsee silti ihan hyvin vielä niin kuin näille isoille hyllyille. Että se ei ole niin kuin siinä edessä. Täällä niin kuin lähdetään. Voi olla mahdollista, että asiat täällä vielä siirtyy ja liikkuu. Jotta ei niin kuin ole lopullinen välttämättä. Sitten näitä rupesin järjestämään. Ja itse asiassa tohon nurkkaan mä voisin laittaa noi pahvilaatikot tuolta ylhäältä nyt. Ja sit siirtää nämä niin kuin tuohon seuraavalle hyllylle. Lähdetään tästä nyt vielä vähän järjestämään. Sitten tässä läpinäkyvässä laatikossa mulla on tosi pitkään jo ollut tettykankaat ja sitten mä myös aloin säilyttää siinä näitä kunnostusprojekteja, mutta mä haluaisin eritellä nämä nyt kun mulla tuli noita muutamia koreja tyhjäksi noilta hevosten harjalannoilta, niin mä laitan yhteen koriin nämä hevosten raadot ja sitten varmaan toiseen koriin noi tettykankaat, jos ne vain suinkin mahtuu sinne. Sitten tässä suunnitellaan vähän, että mitä ihmettä mä teen tällä yhdellä hyllyllä, että mihin mä laitan sen. Mä tarvisin vähän ehkä enemmän tilaa tohon työpöydälle, niin mä testasin, jos mä laittaisin sen tohon niin kuin pöydän päähän, jotta voisiko se niin kuin mitenkään toimia siinä. Ajatuksena jo oli, että todennäköisesti se ei tule siihen jäämään, koska se varmaan on hyvin niin kuin raskas tuossa pöydän päässä. Ja niinhän se oli. Sitten hommasin myös tällaisen säilytystaulun, johonka tosiaan saa asioita roikkumaan. Tässä tuli tällaisia koukkuja, nuppeja ja sitten mä otin myös yhden hyllyn tässä mukana. Laitoin tonne jo noi teippirullat ja sitten tähän tulisi saksia, rullaleikkuri, ehkä teippiharja. Viivotin, virkkuukoukut, katsotaan nyt vähän mitä mä siihen keksin. Ja sitten toi hylly, joka tuossa on, niin siihen varmaan hommaan jonkun pienen kasvin ehkä jossain kohtaa, jos en siihen jotain muuta keksi. Kivasti saa tavaroita tohon, niin ei vie sitten pöytätilaa niin paljon. Ja tässä nyt vielä varmasti asiat tulee löytämään uusia paikkoja, niin todennäköisesti tämä nyt ei ole sitten lopullinen. Mutta tällaiseen järjestykseen nyt päädyin tässä. No joo, editoin tässä talovideota ja sieltä muistin, että täällä on tämä ihan kivan näköinen hylly. Mä ajattelin, että mä voisin, sitä on ihan hyvässä kunnossa. Joo. Niin ottaa tän sinne mun varastoon. Jos se mahtuu, niin siihen pöydän päähän. Tää vaan pitää maalata. Maalaan sen ihan valkoiseksi vaan. Sellainen urakka olisi sitten. Tervehditkö sä ihmisiä? Sanoitko sä hei videolle? Joo, olemme saaneet suurin piirtein työhuoneen järjestettyä. Vielä puuttuu aika paljon materiaalia ja kaikenlaisia tarvikkeita, mutta niihin ei ole tällä hetkellä varaa. Esitellään nyt tällaisenään, mitä se on. Me ollaan pikkusen vajaa kuukausi tässä nyt asuttu, niin aika hyvin on tavarat jo löytänyt paikoilleen. Lähdetään vaikkapa täältä mun varastosta katsomaan. Koitetaan vähän pyörähtää tässä ympäri sen, mitä mahdutaan. Ja lähdetään sitten katsomaan tarkemmin. Elikkä tällä ikkunan seinustalla on tollainen kapea työpöytä, jossa mulla on sitten ompelukone. Ja tällä hetkellä kaikki mun kasvit, kun niillä ei ole vielä löydetty hyviä paikkoja. Sitten tohon laitettiin tollainen ilmoitustaulu, jossa ei vielä hirveästi ole tavaraa. Sieltä löytyy verho.
Tämä tällainen hyllyjutska tässä, niin se löytyi tuolta leikkimökistä. Se oli sininen ja mä sit maalasin sen valkoiseksi. Siellä on vähän nyt niinku tällaista ekstra tavaraa. Mattopuukkoa, pihtiä, rautalankaa, ekstra rullia, teippejä, alumiiniteippiä, mittanauha. Sitten tuolla on tällainen pieni jupi. Kallax-hyllyn päässä on kaikki kepit. Siellä on muutamat sahatut ja sitten noita pitkiä. Ompelulankalaatikko löytyy tästä. Siellä on kaikki ompelulangat ja vähän neuloja ja jotain nuppineuloja. Ja Santulla on tosi paljon asiaa nyt. Se kävi justiin ulkoilemassa, niin nyt se haluaisi niinku heti mennä takaisin sinne. Niinkö? Ja sitten täällä nurkassa vielä. Tässä on yksi näytepala kankaasta, tällaista velboasta. Ja mulla on tarkoitus laittaa tätä nyt tilaukseen, kunhan vain suinkin on rahaa. Niin kokeilen vähän isompana palana, että onko se hyvää. Ihan toi näytepala vaikuttaa hyvältä. Sitten tässä on tää mun metalliosalaatikko. Tai enemmänkin muoviosalaatikko tällä hetkellä. Santtu. Eli täällä on vielä joitain noita rinkuloita ja isoja solkia nimilaattoja, jotka ei mahdu tänne pieniin putkiloihin. Tuosta nurkasta löytyy vanupussi, jota mä tällä hetkellä käytän. Ja tämä hieno maalituoli tässä on hyvin väliaikainen. Ei ole vielä saatu hankittua tänne parempaa tuolia. Sitten Kallax-hylly tuolla seinällä. Sieltä löytyy sekä heppakankaat että varustekankaat. Alimmaisena tosiaan karvakankaat. Sitten on fliiset. Sitten tuolta on niinku varustefliisejä. Tuolla on yksi toppakangas vielä. Mikrovelboat. Sitten on velboat. Ja tuolla on niinku pitkänukkaiset ja nämä on sitten lyhytnukkaisia. Ja tuossa on tukikankaat. Sitten on mohairlankoja ja villalankoja. Ja nämä on niinku nimenomaan heppojen harjalangat. Toivotaan, että toi kissan vankuminen tässä taustalla ei muuten hirveästi häiritse teitä. Anteeksi, jos häiritsee. Ui Santtu. Sitten täällä kaapissa katsotaan nyt tämä aukinainen puoli. Tuolla alhaalla on kaikenlaisia tällaisia pahvilaatikoita, joita käytän lähettämiseen. Sitten löytyy muutamia myyntiheppoja tuolta hyllyltä. Ja täällä on sitten myyntiponeja, pikkuponi, miniponi. Ja ylimmällä hyllyllä on vielä parit loimet, korvahuppu ja sitten noi valmiit hevosen päävaimenperät. Eli tää on sellainen niin kuin myyntikaappi plus sitten noi pahvilaatikot tuolla. Sitten toiselta puolelta löytyy, no ensinnä tossa laidassa on mun omien hevosten varusteet ja tossa on sitten myyntivarusteet. Olen saanut ihan kivasti niitä nyt tehtyä tässä lisää. Sitten löytyy omat heput. Mitkä? Otetaan sukusiksi. Sitten löytyy omat hepat, eli Poju ja Jupi. Tuikko on tällä hetkellä varustemallina. Ja Santtu seikkailee. Sitten kaapin vieressä on tällainen pieni kulmahylly. Siellä on mun läppäri alhaalla, sitten on matkapakki ja toi kanavatyö tuolla takana. Sitten on mun kuitit, tarraharjatäydennyksiä ja tässä on tällaisia langanpätkiä, joita käytän lähinnä heppojen keppiin kiinnittämiseen tai sitten korvahuppuihin reunojen tekemiseen. Ekstra kameran laturi, jota ei ole vielä käytetty. No, 2 ylintä hyllyä on tyhjiä. Siellä nyt on toi tyhjä läpinäkyvä laatikko, jolla ei ole tällä hetkellä käyttöä. Sitten tällä hyllyllä on suurin osa tavaroista. Mustasta laatikosta löytyy kaikki kangastilkut, sekä hevoskankaiden että varustekankaiden. Niistä saa niin kuin tehtyä keskipaloja, korvia, sitten pehmusteita, korvahuppuja, korvahuppujen korvia sun muita. Ja tästä löytyy keskeneräisiä kunnostettavia heppoja, teddykankaat, narut, sitten tekonahkasuikaleet. Ja täällä ompelupakissa tällä hetkellä on ainoastaan oikeastaan näitä strassejä kaikissa väreissä. Ja tässä hyllyn päädyssä on vielä softikset, joissa tehdään kuolaintutteja ja korvien kovikkeita. Voi Santtu. Ihmiset vielä luulee, että sulla on joku hätänä. Niinkö? Onko sulla hätää? Uloshätä, niin on. Sitten on mun postitushylly. Tästä löytyy papereita, muutamia pahveja. Sitten on kaikkia kyniä, kumeja, teroittimia, joitain tarroja, postimerkkejä, santtukissa, kuminauhoja, mitä mä sanoin, tarroja, tuolla kirjoitusvälineitä pääasiassa. Sitten tästä laatikosta löytyy kaikki nämä niin kuin normaalit kirjekuoret,
useammassa koossa ja parit pienet pahvilaatikot. Ja täällä on sitten kauhea kaos kaikkia näitä mini-krippipusseja sun muita tällaisia muovipusseja, joita mä käytän paljon metalliosien ja kuolainten pakkaamiseen. Sitten on kuplakuoret kaikessa koossa ja yksi pieni laatikko tuolla. Sitten on, taitaa olla kaikki tällä hetkellä täysin uusia laatikoita joo, niin vähän kaiken kokoisia ja parit postipussit siellä. Ja sitten tuolla on lisää pahvilaatikoita, joita pitäisi uusia käyttää. Ja tuolla sitten avaamaton vanupussi. Ja tossa mun musta tekonahka. Jaha, säkö löysit siitä nyt uuden paikan? Sä et olekaan siinä hyllyllä käynyt vielä. Sitten mennään tänne itse työhuoneen puolelle. Täältä näyttää täältä katsottuna. No, tietokoneen nurkkaus on tässä. Tietokone, vanha uskollinen tuoli, pieni pöytä. Tähän olisi tarkoitus hommata isompi pöytä, kunhan vain rahaa tulee jostain. Se ei ole nyt lähikuukausien homma. Sillä ei ole mikään kiire. Kepparijuttuja ei oikeastaan hirveästi ole tällä pöydällä muuta kuin toi tullitarrarulla. Ja sitten tossa on valosäädin tänne huoneeseen. Ja sitten täällä on mun kepparivihko, johon kirjoitan kaikki tilaukset. Ja kynä, vesilasi ja vilkastaan nyt tätäkin seinää. Tällainen näkymä. Sitten tästä kulmasta löytyy toinen kulmahylly. Yleensä mä pidän tässä päällä tätä mun kameraa, jolla mä nyt kuvaan. Sitten tuolla hyllyllä on kaikkia kameratarvikkeita ja norsu. Silitysrauta, leivinpaperia ja silitysalusta tuolla. Ootko mennyt sinne ylös? Näytäs nyt sun taidon näyte. Ei kovin taitavasti. Sä et niinku oppinut vieläkään, että siitä ei pääse. Sä kyllä osaat hypätä suoraan sieltä lattialtakin. No niin, ihan sujuvasti kuitenkin. Sinnekö haluaisit? Ja voi olla, että mä laitan tonne varastoon vielä maton. Jos laitan, niin näytän sitten teille. Unohtuisin nyt laittaa. Ja sitten täällä näyttää täältä. Katsotaanpa tätä hyllykköä, mikä nyt onkaan tarkemmin. Päällä nyt on vähän ei-kepparijuttuja, parit lomituslaput ja sitten synttärikortteja. Sitten on kolikoita, jolla maksetaan nyt ruokaostokset. Tuolta löytyy kaavakansio, myyntikaavat ja sitten pari pussia, joita käytän kirjeiden pakettien viimeisissä postiin. Kuolainlaatikko, jossa on metallikuolaimet. Täältä löytyy sitten näitä tummennusten tekotusseja ja fiksapiili sitten tietysti niiden kanssa. Ja täällä on sitten kaikkea ei-kepparijuttua ja vähän kepparijuttujakin. Kortteja, joita mä oon saanut fanipostia. Sitten mun vanha kepparivihko ja tällaista niin kuin ylimääräistä elektroniikkaa. Sitten on isoimmat tekonahkarullat, varustelangat ja vielä yksi tyhjä rivi tuossa. Tänne tuli timanttikätyjä. Heinäkuun aikana pitäisi vielä hommata muutamia värejä lisää. Sitten on tyhjät metalliasavutkilot ja täydet metalliasavutkilot tai käytössä olevat. Multa nyt aika moni metallisa tässä on loppunut, kun niitä ei ole enää myyty niissä vakiopaikoissa, mistä mä oon nyt ostanut. Niin nyt on sitten pitänyt ruveta tilaamaan niitäkin netistä. Täältä laatikosta löytyy vielä joitain jännäpalloja, näitä 10-millisiä nailoneita. Ja tossa on sitten isompia rullia nailoneita, 10-millisiä siis. Ja sitten tarkoitus varmaan niin kuin näihin tyhjiin laittaa nailoneita, kun saa niitä hommattua enemmän. Seuraavana pienet tekonahkapalat. Ja täällä sitten 15-millisten nailonien loput. Nailon tilauskin pitäisi tässä tehdä uusi, koska ne on aika vähissä. Sitten heti kunhan rahaa tulee. Tämä laatikko täällä on toistaiseksi vielä tyhjä ja alimmasta löytyy krippinauhat. Ja tuolla on itse mun työnurkkaus. Täältä löytyy kissan raapima juttu ja toistaiseksi vielä tyhjä hylly, jossa on kissan alusta päällä ja sitten toi mun vaaka, jota mä tarvin tilausten punnitsemiseen. Kamerajalka on nyt toistaiseksi tossa, kun mä oon kuvannut tässä justiin videota. Tuikku löytyy täältä kuusenjalasta, se toimii tällä hetkellä varustemallina. Ja työpöydällä mulla on tää leikkuualusta tässä. Ja siinä on vähän materiaaleja seuraavien myyntivarusteiden tekemiseen. Täällä sekasotkussa tällä hetkellä löytyy kuumaliimapistooli, nuppinalatyyny, reikäpihdit, sitten kaikkia kuumaliimaa, joitain tusseja, pihtejä ja paljon maalarin teippiä, koska sitä jäi raksalta yli, niin käytän sitä nyt sitten pakkaamiseen. Mittanauhaa ja vähän tällaisia ylijäämämateriaaleja ja koristeita, joita käytän ensisijaisesti myyntivarusteiden tekemiseen nyt. Ja sitten on tämä säilytystaulu tässä. Sieltä löytyy rullaleikkuria, teippiharjaa,
ompeluklipsut, sakset, teippejä, lisää teippejä, kaksipuoleista teippiä, sitten virkkuuvoukut ja toi tollanen, se on oikeastaan kynsityökalu, jolla mä teen niinku valopilkut, paperiteippi, viivoitin ja toistaiseksi tyhjä hylly. Mä oon ajatellut, että mä siihen ehkä jonkun pienen kasvin tai jonkun hommaisin, mutta en oo vielä ehtinyt. Ja tuolle tuolille sitten yleensä pakkaan valmiit pakatut postitettavat. No, roskis on tietysti tuolla alla ja sitten tuossa pöydän jalassa toi kissan raapima juttu. Ja vilkastaan nyt tätä taloa muutenkin. Mun työhuoneesta päästään käytävälle. Tuolla on loput talosta ja tässä on sitten heti ulko-ovi. Kurkataan nyt vähän sinnekin. Täällä nyt tietysti peruskenkäteline. Ja tuohon laitettiin justiin tuollainen naulakko, johon sitten saa laittaa noi takit, jolla ollaan käyty farmilla, koska ne saattaa vähän haista navetalta. Ja tuossa myös kissan valjat sitten. Mutta eipä täällä mitään ihmeellisempää. Santtu, ei mennä ulos. Ei. Ei nyt enää. Noniin, mennä sisälle. Noniin. Ja no, kurkataan nyt vaikka tänne mun työhuonetta vastapuoleiseen huoneeseen. Tää on ihan keskeneräinen. Tää on tällä hetkellä tällainen ylimääräisen tavaran ja niinku rakennustarvikkeiden säilytyshuone. Kuten näette. Ja täältä voisin ottaa tämän maton kokeillaan. Olisiko se vanne varastoon kiva. Sitten jatketaan käytävää. Tässä tulee kissojen nurkkaus. Se on kissan ruokakipot, raapinpuu. Ja tossa on sitten meidän niinku päänaulakko. Ja random tavaraa siellä säilytyksessä päällä. Kissojen kuljetuskoppa ja tässä on sitten niinku kissojen tällainen kaappi. Se on varmaan aika sotkunen sisältä, mutta täällä on niinku ruuat, ylimääräiset kipot. Sitten tuolla on kaikkea shampoota ja korvanpuhdistusainetta ja ylimääräisiä valjaita. Sitten käännytään tästä toisinpäin. Sieltä löytyy kylpyhuone. Kissojen hiekkalaatikot on toistaiseksi tossa. Voi olla, että sitten ne siirretään tonne saunaan, mutta tota saunaa ei ole vielä sen enempää tehty, että se on ihan vaan tyhjä huone. Niin sen takia tässä nyt on edessä nämä ylijääneet laminaattipaketit, jotta kissat ei mene sinne tutkimaan. Siellä on vähän ilmastointiputkia auki tonne ulos, niin eivät sieltä pääse karkaamaan. No, suihku. Vau, hieno. Ja täältä näyttää niin kuin tästä suunnasta katsottuna pyykkikori, pesukone täynnä roinaa. Pitäisi hommata joku korisysteemi vielä tähän, johon sitten saisi nämä kaikki pesuaineet kätevästi. Ja sitten lähdetään käytävää tänne päin. Löytyy vessa. Tätäkin toidettiin jo vähän näyttää sillä muuttovideolla tai taloremonttivideolla. Täällä on nyt vähän kaikenlaisia purnukoita. Mutta siis ihan perusvessa. Ei mikään hirveän suuri, koska tossa ei ollut tilaa suuremmalle. Sitten on Laurin huone. Nopeasti tästä vilkaista. Ja on tosiaan pelisetoppi, lautapelejä vaikka kuinka paljon. Niille pitää vielä saada parempi hylly tonne. Mutta joo, toi Laurin huonekin on vähän niin kuin kesken vielä. Sitten tästä päästään olohuoneeseen. Täältä löytyy makuuhuone. Tuossa on toi mun peili. Ja kori päätyi tonne. Sitten uudet vaatekaapit. Lähdetään nyt tästä nurkasta vaikka. Niin. Tässä on nyt edelleen tää vanha hylly, jossa pidetään nyt TVtä. Ton hyllykön on niin kun ajatuksena, että se olisi niin kun tossa. Mutta me tarvittiin nyt TVlle joku alusta, niin se on nyt toistaiseksi sitten tässä. Ja parempi TV-pöytä pitäisi sitten tietysti hommata. Tai TV-taso. 3D-tulostin, joka varmaan päätyy tonne kulmahuoneeseen jossain kohtaa, kun saadaan sitä alettua paremmin tekemään. Kissojen teltta. Ja täältä löytyy sitten sohvanurkkaus, sohvapöytää, kissojen raapimapuu. Itse asiassa ennen kuin mennään enemmän keittiöön, niin täällä on vanha lissukissa. Unten mailla, sori herätinkö mä nyt. Sitten katsotaan keittiön suuntaan. Ruokapöytä on tällä hetkellä koko mitassaan jatkopaloilla, koska mun synttärit oli tossa hiljattain. Ja muutenkin se mahtuu tähän, niin miksipä ei pidettäisi sitä pitkänä. Sitten keittiö. Tää on talon ehkä eniten valmis alue, jotta metalliroskis vielä puuttuu, sellainen pitäisi hommata. Niin sitten alkaa olla aika hyvä. Ja jääkaappipakastin korkea kissojen kiipeilypuu on tuossa niinku välissä, jotta täältä näyttää. Joo, siinäpä oli talo ja keppari, huone ja varasto. Santtu on täällä jossain kiljumassa.
Joo, laitettaisiko me se matto paikalle? Onko se samaa mieltä? Oletko? Oi kuule. No niin, nyt on sielläkin söpö pikkumatto. Loppuun vielä ihan pieni päivitys. Otin tosta kaapista nuo ovet pois. No nyt vielä toistaiseksi tossa. Kun mä kuitenkin tarvin täältä kaapista aika usein jotain, niin musta on niinku tosi ärsyttävää availla noita ovia. Ja sitten kun noi on vanhat ovet, niin mä joudun käyttää voimaa, että mä saan tuon toisen oven aina auki. Niin kokeillaan nyt, että pidetään se ilman ovia. Ja laitoin tonne toisen tangon, josta nyt roikkuu sitten myyntivarusteita. Ja toi yksi hylly, siirsin sen nyt tonne alas. Niin myyntikepparit löytyy sieltä. Ja siirtelin vähän myös pahvilaatikkoja. Todennäköisesti noi pahvilaatikot ei niin kuin ikuisesti tule olemaan täällä, jotta heti kun mä saan sopivan tilauksen, johon noi laatikot sopii, niin käytän ne sieltä sitten pois. Mutta nyt ne on siellä. Tavaraa, huonekaluja vielä puuttuu jonkun verran, mutta tällä hetkellä tilanteelle ei voida mitään. Rahat on aika lopussa. Meillä tuli ton keittiön kanssa pieni yllätys vielä. Sieltä tulikin ekstra lasku, josta ei ollut mitään käsitystä, että sellainen sieltä tulee vielä. Jotta kaikki ei sisältynytkään siihen hintaan, kauppahintaan, joka silloin maksettiin ja josta oltiin sovittu. Vähän selvitellään tässä vielä tuota tilannetta, mutta mulle pari ihmistä jo ehdottikin, että voisin tehdä niin kun jonkinlaisen storytime-videon ehkäpä, tai videon, jossa niin kun mä kerron vähän, että mikä täällä Raksalla meni hyvin ja mikä meni huonosti, koska jonkin verran on vastoinkäymisiä tullut ja ei ole kaikki mennyt tosiaan ihan putkeen. Osan asioista mainitsinkin, sillä ostettiin talovideolla, mutta vielä on tullut ja varmaan tulee vielä vastaan joitain tällaisia ei niin kivoja yllätyksiä. Niin antakaa vähän yleisemmin palautetta, että kiinnostaisiko teitä sellainen video. En tiedä, olisiko se storytimelle sopiva vai sitten joku muu ehkä vähän lyhyempi video. Se nyt ei ole hirveän keppariaiheista kuitenkaan, mutta monia on kiinnostanut tämä taloprojekti ja remontti. Niin ihan sillä vaan, että jos siellä oikeasti on ihmisiä, joita kiinnostaa, niin antakaa palautetta. Ja tää on nyt ihan uusi matto tänne, niin siitä löytyy mielenkiintoisia hajuja Santulle. Joo. Onko teillä jotain käsityö, keppari, ompelu, askarteluhuonetta olemassa? Tai onko teillä sitten ihan keppihevosstallia? Tai haluaisitteko jonkun noista, mitä tuossa luettelin? Mulle tosiaan työhuone on nyt melko pakollinen, koska mä oon yrittäjä ja tää on siis mun koko aika työ. Ja sen lisäksi, että mä tarvitsen kaikenlaisia materiaaleja myytävien ja tilareiden tekemiseen, niin mulla myös on materiaalimyyntiä, joka tulee tässä laajenemaan kesän tai viimeistään syksyn aikana sitten, kun saan lisää materiaaleja hommattua. Joo, sellainen. Taisi nyt aika hyvin näyttää kaikki, mitä täällä on. Ainakin kaikki oleellisemmat asiat. Isot kiitokset videon katsomisesta. Muistakaa jättää kommentteja, tykätä videosta ja tilata mun kanava. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa ensi viikolla. Siihen asti, moi moi!